Sutohokin pitää pelikunnossa Terveystalo. Kaksi erittäin hyvää peliä Jokereissa liikaa. 93,8 ja 1,9 oli hänen tilastonsa viime kaudelta Jokereista. Näin tuto saa saman tien pakkopelissä pyörimään. Anssi Virkki viivan Keineselle. Keinenen pelaa eteenpäin Pulliainen. Virkki ampuu, mutta suoraan blokkiin menee tämä kuti. Kyllä tuosta pitäisi veto maalia kohde jotenkin saada tai sitten jättää ampumatta. Onneksi kiekko pysyy alueella. Virkki pelaa Pulliaiselle maalin taakse. Jalo takaisin Pulliainen. Virkki nyt on paikka ja nyt lähtee myöskin veto, mutta suoraan syliin. Keinenen saa viivan pidettyä, niin kuin Keni lähtee tästä itse vai nyt pitäisi saada pakkeen vaihdettua kätisyyksiä. Ja nyt ne kätisyydet myöskin vaihdetaan Kenille. Lapa keskustaa ja Virkki ampuu, ei lähde vielä ampumaan. Keinenen tuukka nyt pyörii hienosti, Keineselle kiekko pelataan. Nyt on pakko helähtää, Keni kävelee keskustaan, antaa vasempaan laitaan tuukka Pulliaiselle. Keinenen siinä on tilaa, Keni ampuu, ei aivan mene läpi tästäkään blokista. Ja tämä kiekko takaisin Keineselle, vasemmalle Pulliainen, pepiste päälle Keinenen, keskustaan pärä, siinä on paikka, veto on hyvä ja matala, Niemi kestää, Virkki, Keinenen, siitäkö lähtee, kyllä lähtee, Niemi kestää edelleen. Hyviä torjuntoja Timo Niemeltä, tähän ottelun ensimmäisen kahden miehen ylivoimaan, sitä 27 sekuntia jäljellä, Tuukka pelaa kiekko saman tien eteenpäin, Toni Jalo menee alueelle, jättö taakse Pulliaiselle, vielä tästä paikkoja saadaan luotua, keskustaa, syöttö on vaikea, nyt tekee niin. Mahtaako ehtiä kiekko? No totta kai Keni ehtii. Kiekko on Toni Jalo. Painappa nyt Toni siitä. Ei kun takaa tolpille tyhjään pärää. Jos on kiekkoon pärä, yrittää nyt siitä itse etukulmasta kiekko Toni Jalolle. Kyllä Jalo Maakisen syötön jälleen sinne tarjoili. Virkki viivassa. Kiekko oikea laittaa Jalolle. Jalo kävelee keskustaan Virkki. Ei lähde Jalo itse ampumaan eikä lähde varmaan vieläkään. Joko nyt sihahtaa Jalo ampuu itse ja Timo Niemi liimaa. Jalo ottaa tämän aloituksen erittäin hyvin, ei kiekko viivaan Franssila. Franssila toimittaa, siellä on maskia, siellä on miehiä, mutta kiekkoa ei saada räpättyä sieltä patjojen edestä sisään. Viivaan Franssila, Franssila antaa oikealle laidalle, löytää sieltä Toni Jalon. Jalo lähtee kävelemään kohti V-pistettä, kääntää maalin eteen, siinä on ohjaus, enemmän ohjaus ei paljon. Ohi menee Mikko Lainen, veto on hyvä, erittäin hyvin snappaa siinä länkinsä kiinni Timo Niemi. Tämähän on yksi torjuntateknisesti tärkeä asia, että et vain tiputtaudu polville, vaan siinä pitää nimenomaan näitä loitontaja ja lähentäjä lihaksia käyttää ja mahdollisimman nopeasti napauttaa ne patjat sinne jäähän, jotta torjuminen on tehokasta. Sen teknisesti hyvä Niemi tekee hyvin. Nyt lähtee Saku Mäenalainen alivoimalla hyökkäykseen, kävelee siihen maalin kulmalle. Erinomainen harhautus, mutta viime hetkellä sutii Mäenalainen ohi kiekosta, siinä oli lähellä. Oikealta laidalta löytyy viime kaudella A-junioreiden SM-liigan pistepörssi, ennen kaikkea maalipörssi ja dominoinut Niklas Näppi. Näppi vastaan Virkki kiekon perään tutomaalin taakse. Myös Jasper Lindstein tulee tästä kiekosta kamppailemaan, mutta Virkki on tässä tilanteessa vahvin. Virkki lähtee itse nostamaan, syöttö vasempaa laitaan rystyllä, se on erittäin huono. Siihen ei millään pääse laituri välinään. Toni Jalo tulee myöskin paineistamaan, mutta Hokki selittää tilanteen ja lähtee sitten toiseen suuntaan Jesse Pulyjärvi jälleen tulee tylysti ohi ja Pulyjärvi tekee maalin. Siinä sitten ensimmäinen oikein kunnon näytös tästä tulevaisuuden supertähdestä. Kyllä tuota, ei voi sitä pois Pulyjärveltä ottaa. Kyllähän tuota miehen tekemistä on kaunis katsella. Siinä jää. Teemu Vuorisalo nähdäkseni oli tutopakki jää kun seisomaan ja hänkin on erinomainen luistelija. Mutta kyllä nuo rytmin muutokset mitä Pulyjärvi pystyy tekemään, niin ei häntä turhaan rankata. Oma ikäistensä draftissa maailman kolmen parhaimman pelaajan joukkoon. Sitä ei oikein ole syöttötilaa Virkillä. Niklas Näppi puolustaa 4-4 vastaan, siis mennään. Virkki kiekossa. Ope Hennimäki olisi vieressä. Virkki ampuu rystyllä. Tämä kiekko Timo Niemen maalia kohden. Niemi torjuu sen kulmaa jälleen ajaa. Mikko Lainen siihen maalille. Nyt lähtee Virkki sieltä pahaa. Toinen pakeista pahan aikaa vaihtoo. Vuorisalo nyt on 2-1. Aivan puhdas 2-1. Niklas Näppi ja Antti Kalapura. Näppi tulee itse ampuu ranteella. Erinomainen torjunta Kähköseltä. Ei saa Kähkönen tätä kiekkoa liimattua, mutta tilanne raukeaa. Tuto pelaa kiekon pois vaarojen vesiltä. Erinomainen veto Kalaputaalta kohti räpylä alakulmaa. Sieltä Kähkönen vielä tavaroitaan eteen venyttää. Tuto pelaa kiekon päätyyn. Pärssinen on jo jäällä. Hän lähtee tästä kiekosta ensimmäisenä kamppailemaan. Hän saa myöskin kiekon siitä itselleen. Rauhallisesti pärä kiekkoa pitää Viirlaksen paikka. Ai mikä tontti siitä aukeaa, mutta ei oikein keksi siinä Viirlas.
Näenkö nyt ihan oikein, että Miska Humaloja tulee ylivoimaa pelaamaan? Kyllä tulee. Humaloja voittaa aloituksen Jesse Puljujärvi kiekkoon. Hän pelaa sen eteenpäin Tomi Vileniukselle. Vilenius rauhoittaa takaisin Puljujärvelle. Kyllä näitä raitin pelaajakin riittävästi löytyy näköjään Hokista. Sitten Siikaluomalta katastrofaalinen virhe. Ja nyt Kulmala on päästä läpiajoa, mutta Taneli Siikaluoma heittäytyy kyllä täysin oikea-aikaisesti tilanteeseen ja osuu suoraan kiekkoon. Näin siinä ei jää pientäkään mahdollisuutta rangaistuslaukausta viheltää. Thomas Pärssinen olisi nyt vasemmalla laidalla menossa kiekkoon Puljujärven kanssa. Kappaleva sieltä lähtee kuti. Linken veto menee jo Pulliaisen längistä, joten hyvä liikkuva maski siihen tulee, mutta Puljujärvi tulee seuraavaksi jo tutoalueelle. Nyt olisi Jalolle ja laineella 2-1. Jalo tulee alueelle. Lähtekö itse? Ei lähde! Kääntää kohti takaa kulmaa. Siellä Laine olisi ollut, mutta ei synny maalia tästä. Puljaisen vitja tulee Lehkoselta. Lehkoselta askiin. Näin Riku Toivo lähtee chippailemaan siitä läpi keskialueen. On menettää kiekko sitten pahasti siinä Puljaiselle. Tuukka joutuu hakemaan nyt omasinkin päältä oikealta laidalta. Laine lähteekö itse ampumaan? Kyllä lähtee. Siinä on takapat ja ribaudi aikuna lähellä. Että Mäkelä potki sitä omiin. Se on 10 sentistä kiinni. Mikko Laine ampuu pienestä kulmasta. Ennakkoa ottaa vai ottavatko jopa laiturit siinä sitten hieman ennakkoa. Todennäköisesti Virkki siinä varastaa, koska Jalo saa uudelleen aloitukseen kyyristyä. Jalo voittaa aloituksen, kiekko tulee viivaan. Keinänen ampuu! Mistä menee yli? En tiedä, nappaako hieman siihen Timo Niemen hanskan kanttiin sitten tämä veto kiinni, mutta yli maalin se kuitenkin päätyy. Pärssinen pelaa kohti keskustaa. Mikko Laine menee kamppailemaan Humaloja. Tulee kovaa tilanteeseen. Päädytään painettamalla laidalle. Kiekko pelataan Aki Keinäselle. Keni on siinä maalin kulmalla. Laine liikkuu kohti viivaa. 3 raitin pelaajaa, 3 leftiä askissa, joten kätisyydet saadaan sopimaan. Nyt tulee selän puolelta. Tuokin jää viheltämättä. Ai ai, kun vedetään Keinänen kovaa. Keni nousee sieltä saman tien ylös, pystyy peliä jatkamaan, mutta on kyllä aika hutaran tuntuista Keinäsen nouseminen sieltä tällä hetkellä. Ja kyllä tuosta olisi ilman muuta, jos tuonne olisi tehnyt Kalle Moisio, siitä olisi tullut 3 peliä pannaa. Sen verran voin kertoa. Nykkäri, kun toivo tämä pelistä, voi hyvänä aika. Riku Toivo lyö 0-2, kyllä siitä olisi pitänyt kakkua antaa. Ei auta yhtään mikään, Keinänen vedetään todella tylysti kulmassa. Jos et sitä isoa jäähyä vihellä, niin anna nyt edes joku kakkonen siinä ryntäämisestä tai poikkareista. Jos nyt verrataan tätä esimerkiksi siihen, mistä Niko Karhu sai tämän kakkosen, kun maalintekijä Puljujärveä tuuttasi, niin kyllä aika käsittämätön asia tämä on. Sitten Annu Kuru saa kiekon vielä viety alueelle. 34 sekuntia on aikaa. Kähkönen lähtee saman tien maalintaan. Jalo vastaan Pyykkönen kulmaväännössä ja siellä niitä sekunteja kuluu. Jasper Lindstein keskustaan. Pulliainen. Pulliainen pelaa eteenpäin Jalolle. Jalo takaisin Pulliaiselle. Pulliainen aivan tyhjää maaliin antaa Karhulle, mutta ei osu Karhu kiekkoon, niin tämä tilanne vielä jatkuu. Pulliainen pelaa eteenpäin, jälleen Karhu ajaa sinne maalin eteen. Jalo pyrkii ykkösellä sinne kääntämään. Kyllä ei tätä mä yrityksen puutteesta tänäänkään kiinni jää. 7 sekuntia kellossa ja näin nousee kiekko vielä kertaalleen kulmaan. Tuuton pyöritys jatkuu ja kyllä tämä peli tähän päättyy, ei auta. Timo Niemi voittaa lopulta Tuton lukemin 0-2. Jesse Puljujärvi ja Riku Toivo siinä sen verran avustavat, että maalin miehen tekevät, mutta kyllä.